Tervetuloa Votesevitings-kanavalle ja isompi, vahvempi podcast-jakson pari pitkästä aikaa. Meillä on tällä kertaa menossa taas tämmönen jamo-spesiaali pitkästä aikaa. Ekaa kertaa tänä vuonna. Niin. Taitaa olla aika pitkä aika kuin viimeksi on video tehty. Niin. Ja pitkä aika ylipäätänsä kuin nähty muutenkaan. No niin. Tässä on ollut vähän kaikenlaista. Mökkihöperöitymistä ja... Niin. Kaikkea muuta sellaista. Toiset, no molemmat vähän kuntouttaa sinä pikkusen enemmän. Joo, vähän enemmän. Niin. Mutta ajattelin, että katsotaan tällä kertaa, koska nyt meillä on kerrankin ammattimies paikalla, niin puhutaan pikkusen loukkaantumisesta. Niin. Mikä sulla on mennyt? Kerro ensin nyt, että monesko loukkaantuminen on kyseessä? Montako leikkausta on nyt takana? No, tämän, niin kun... Olikohan nyt 15 leikkaus, tämä viimeisin. Toki kaikki ei ole nyt tietenkään ihan tässä... viime vuosina tullut, mutta kaiken kaikkiaan 15 kertaa on leikattu ja 27 reikää on lääkäri muun tehnyt. Ja osa ihan niin kuin operaatiotarkoituksia, niin. Eikä ihan vaan se, että niin vai nyt hiljaa. Niin. Älä sä niitä siitä. Mutta jokkää uudestaan ja sitten lopetat tuota harrastamista. Niin. Kyllä tässä on verorahoja käytetty ihan yhden miehen eestä varmasti. Kyllä. Mikä sulla oli nyt tämä viimeinen operaatio? No siis mullahan nyt tässä niin kuin noin 4 kuukauden aikana 2 leikkausta ollut, että toi kyynärpää leikattiin silloin loppuvuotta, mitähän se oli. Se oli vihotellut jo pitkän aikaa ja siellä oli niitä irtopalasia ja tenniskyynärpäätä ja hermopinne oli tuolla sisäpuolella kyynärpäässä ja sitten no Espanjaan kun oltiin silloin lähdössä, niin silloinhan mä onnistuin repääseen rintalihakseni oikein kunnolla ja no sille ei tehty mitään, se on nyt rintarangasta irti tuo lihas. Siinä samassa rytäkässä sitten meni olkapää ja hauis ja no mä kävin sitten leikkaattaan ton kyynärpään, siihen tuli semmonen hyvä väli. Ja kuntoutin sitä siinä. Se oli onneksi, sai niinku ruveta käyttää heti samaan tien kun pääs kotiin, ja niin sai heittää kantosteet mäkeen. Ja tietysti vähän piti varoa, että en samana päivänä mä vetää maasteen. Ihan maksimeja ainakaan. Niin, kyllä mä sitten sen leikkauksen jälkeen muutama viikko, niin 300 yritin vetää jo maasta, mutta se tuo rinta nappasi niin lujasti kiinni, että se olisi varmaan heittänyt leukaan läpsyt, jos se olisi jatkanut sitä vetoa, mutta kerkesin käydä varmaan 3 kertaa reenaamassa siinä. Ja oli jo vähän semmoinen fiilis, että ei nyt oikein tule mitään tästä reenaamisesta, että on niin paljon kipuja olkapäässä ja sitten no tuo hauissa nyt oli vihotellut pitemmän aikaa jo viime kesänä. Se antoi vähän semmoisia tuntemuksia, mutta se antoi tuota alapäästä ja sitähän niin kuin lähdettiin periaatteessa silloin ihan alun perin setvimäänkin. Mutta siellä alapää oli ihan fine hauiksessa, että se oli kiinni niin kuin pitääkin, mutta mä sitten silloin rinnasta kävin 2 vai 3 kertaa magneettikuvissa ja sanoin jo silloin, että jotain on olkapäästä rikki, että se on nyt, ei pysty niin kuin pelkkää tankoa, ei penkkipunnerukseksi, koska en mä nyt pystynyt muutenkaan, kun tuo rinta on palaisena, niin tekemään, mutta tangollakin kun teki, niin se olkapäätä repii hirveästi. Ne suostui sen sitten kuvaamaan, niin siellähän oli melkoinen katastrofi sitten hauissa. Itse lihas oli puoliksi yläpäästä poikki. Sitten on kiertäjäkalvo oli etukiertäjäkappaleena, nivelestä puuttuu rustot. Semmoiselta yli sentin matkalta, no sille nyt ei mitään tehty. Ja kiertäjällekään ei nyt sitten tehty muuta, kun se putsattiin, vaan tuolla on yksi reikä ja takana yksi reikä. Ja sitten tuossa on semmoinen 2-3 sentin viilto. Ne katkas sen hauislihaksen, lyhenti sitä ja sitten kiinnittivät sen keinotekoisesti. Se on jossain täällä on se kiinnityskohta nyt, että se on 2 ankkuriniitillä kiinni. Ja nyt onkin sitten vähän pitempi toipuminen, kun se niitattiin, niin itse asiassa nyt tästä päivästä, kun tätä kuvataan, niin eikö sitten ole maanantai? Eikö perjantai? Perjantai, joo. Niin
no 10 päivän päästä mä saisin vasta ruveta nostamaan tätä kättä niin tällä omalla painolla. Niin. Pitäisi vielä tehdä kaikki avustetusti, mutta ei nyt jaksa ihan ottaa niin kauan. Niin. Ja kyllä mä, niin kuin sanoinkin tässä mä Facebookiin, teinkö mä video vai kirjoitinko mä, että mulla on sen verran monta loukkaantumista ja kuntouttamista takana, että mä tiedän suurin piirtein mitä kannattaa ja mitä pystyy tekemään. Että, että kaikki nopeat liikkeet ja tietysti mitä ei uskalla kantaa vielä tai muuta. Että siihen tuu sitä venytystä, niin se, nyt se pääsee sitten pian se jänne lipsahtaan tuolta ankkurin päästä tai alta pois, niin se on sitten, sit sehän sille ei tehdä mitään, sit se on täällä. Joo, ja mä oon käsittänyt, että se on vissiin se, niin kuin tänne yläpäähän ankkurointi on niin kuin vähän riskialttiimpaa vielä kuin tuonne alapäähän. Tai siis sanotaanko, että hirveästi on kuullut niitä, että se yläpäästä pettää ehkä helpommin. No joo, ja paljon on puhuttu sitä, että kun mullekin sanottiin, että kannattaa miettiä, että antaako sitä yläpäätä leikata, jossa se ihan kappaleena, mutta toki tietysti lihas oli poikki jo itsessään melkein. Että. Mut mä oon taas sitä mieltä, että se on ihan kuntouttamisesta kiinni ja siitä, että jos sitä ruvetaan varoamaan liikaa, ja mullakin nyt 3 viikkoa oli kantositeessä tämä käsi, ja se vastaleikattu kyynärpää rupesi temppuilemaan enemmän kuin tämä vastaleikattu olkapää niin kautta hauis. Mutta tota, nyt kun mä sain sen kantositeen pois, niin nythän tämä menee jo ihan melkein suoraksi tämä käsi ja nousee ylös, että ei täällä olkapäässä ole niinku mitään. Et tietenkin vähän tuntuu, kun tänne, mulla on muutenkin liikkuvuus niin huono, mutta tota, suurin piirtein se menee samaan kuin tämä toinen. Voi mennä jopa vähän pitemmälle tällä hetkellä. Että, et kyllä se niinku, totta kai onhan siinä riski joo, että se sieltä yläpäästä rapsahtaa helpommin, mutta mitä niin kuin omakohtaista kokemusta on noista, niin kyllä mulla yleensä aina esimerkiksi atlaskiven nostossa, niin se venytys tulee tänne alapäähän. Mm-hmm. Että tota, tietysti, niin. Mutta sullahan on operoitu alapääkin hauiksesta. Että, oh, ja, mutta sehän oli aika jämäkkä tota, noin toimenpide, mikä siihen tehtiin. On joo, eli se vasemmasta käystä tehtiin silloin, ne oli ihan ensimmäisiä, kun Suomessa leikattiin. Silleen, että tähän värttinäluuhun porattiin 2 reikää, kun kumpikin pää meni poikki, lyhyt ja pitkä pääjänne. Niin ne työnnettiin sinne luusta, sinne reikien sisään ne jänteen päät. Ja sitten ne vaan semmoisella jollain kengännauhalla solmittiin ja housun nappi laitettiin sinne luun toiselle puolelle. Ne napit on edelleen tuolla luitten välissä. Mutta sitten kun se luu tavallaan kasvaa umpeen, niin se jänne jää sinne puristukseen. Ja se on niinku paremmin kiinni kuin alkuperäinen. Niin, niin että, siis normaali toimenpide on semmoinen, että siihen luuhun uurretaan tavallaan semmoinen. Niin, siihen tehdään semmoinen pieni vekki siihen luuhun ja sitten siihen ammutaan ne niin ankkurin, mitkä nyt laitettiin tänne yläpäähän sitten. Niin, no, kyllä. Että, tota, mä en tiedä, mä oon kuullut muutamalta, kellä on alapää ankkurella laitettu kiinni tuolta, niin esimerkiksi Konanin pyörän kun ottaa tähän, niin se painaa. Se tuntuu ilkeältä, mutta ei mulla ole mitään tässä ja sehän sanoikin se kirurgi silloin, olisinko mä 6 viikon jälkeen käynyt sen leikkauksen jälkeen sitten sen kirurgin luona. Niin se sanoi, että hän ei ole ikinä nähnyt ketään ylipäätänsä, kellä yliojentuu kyynärnivel vielä sen jälkeen, kun tuota hauis on laitettu kiinni. Et niinku siitä näki, että sitä on niinku kuntoutettu ja sille on annettu sitä liikettä. Mutta tietysti varovainen pitää olla. Tässä vaiheessa ei kannata hölmöillä, koska sitten se on pitkä niin, kyllä huikona. Että kyllä täytyy sanoa, että nyttenkin niinku, no tämä on varmaan tuo niinku viime vuoden loppu ja tämän vuoden alku, niin pahin niinku loukkaantumisrysää, mitä minulla on ikään ollut. Että nyt kyllä se henkisesti on ollut aika kovaa hommaa. Ja tota, on miettinyt monet kerrat tässä nyt, että mä oon tosiaan, tässä on kohta 1,5 vuotta täynnä, että mä oon 5 reeniä käynyt tekemässä. Että miten tää jatko tästä lähtee, että saanko mä enää itteni lähtemään sinne salille. Ja, tai kyllä mä tiedän, että mä saan sinne itteni lähtemään, mutta sit kun se on niin kuin mentaalipuolella enempikin ehkä
se kipuu tällä hetkellä tavallaan, että niin kuin kesällä olisi isoja kisoja tulossa ja mä en pääse tekemään mitään, niin nyt on ehkä ekaa kertaa ollut semmoinen fiilis, että pitäisikö vaan antaa olla, mutta en mä nyt vielä, mulla on kuitenkin se MM-kisapaikka ensi vuodelle tulossa sinne OSG:hen ja sitten on Kalajoella on Champions League Masters ja MM-kisat, niin sinne on menossa. Katsotaan, voi olla, että mä kunnarin kanssa tuossa tehtiin video, niin sanoinkin, että mä en mielellään ääneen sanoa, mutta voi olla, että tämä on viimeinen kisavuosi, semmoinen aktiivinen kisavuosi. Niin. Et kyllä mä varmasti tulevaisuudessakin tuun sitten noissa kyläkisoissa ja tuommoissa käymään, mutta sitten en enää havittele kyllä yhtään niin kuin mitään sen kummempia, vaan silleen reenailee, että pysyy niin kuin paikat kunnossa ja Mielenterveys. Mielenterveys nimenomaan, ja sitten tuo selän takia mun on pakko reenata. Niin. Nyt sen kanssa kierroin olemaan, ja kun vanhat vammat alkaa nostaa päätään, kun ei pääse. Tavallaan lihaspaine on hävinnyt kaikki, ja hermot rupeaa, tai se painuu kasaan ranka, niin siellä rupeaa hermot jäämään väliin. Niin ei ole yksi eikä 20 yötä, kun mä oon valvonut, kun sattuu niin paljon jalakoihin. Ja sen eikä ole aamulla semmoinen, että välillä joutuu polvien kautta lähteä sängystä konttaamalla lattialla ja sieltä nousee ylös. Että. Joo, ei kyllä ja pakko sen verran laittaa disclaimeria tässä välissä, että just, että vaikka on kuntoutusohjeet on tietynlaiset ja näin, mutta niin kuin lähtökohtainen vinkki ihan kenelle tahansa, joka kuntouttaa itseänsä, niin on se, että kuunnelkaa lääkäreitä ja kirurgeja ja fysioterapeutteja, mutta sitten taas se, että mä väitän, että meillä ja monilla muilla, jotka näin kovaa tavallaan treenaa, niin meillä on ehkä pikkusen syvempi käsitys siitä, että mitä meidän kehot tekee ja mihinkä ne pystyy. Elikkä just se, että vaikka et saisi periaatteessa, kun kaikki pitäisi tehdä toisella kädellä avustettuna, mutta sä tunnet kehossa ja sä tiedät, että tavallaan missä kohdassa sä oot. Monesti noi tommoset kuntoutusohjeet saattaa olla semmoset pikkusen varovaiset ja niinku turvalliset niin sanotusti kaikille, mutta jos ei kannata niinku olla liian ylpeä sen suhteen, että jos sä oot käynyt vuoden salilla ja sä suurin piirtein tiedät oikein hauiskääntötekniikan, niin se ei tarkoita sitä, että kannattaa vielä lähteä hevostelemaan, että mä tiedän paremmin kuin lääkärit. Joo, ei missään nimessä. Mutta sitten taas sitten se, että kun me nyt kuitenkin pääsääntöisesti, kun me treenataan, niin me joka kerta, kun me treenataan, niin me mietitään ja kuulostellaan ja fiilistellään, että mitä se meidän keho voi ja mitä sille kuuluu. Joo, ja kyllä sen oppii tuntemaan se kroppansa, kun sanotaan se 10 leikkauksen jälkeen, niin tietää aika hyvin, että mitä mä en oikeastaan tiedä hevoa vittua. Mä oon tässä vähän tämmönen keltanokka, kun ei ole vielä molemmat hauviksit ehjä näin. Tai no niin. Repeämään, mutta sitäkään ei ole leikattu. Että. Se on sitten, kun ne on poikki, sitten tietää jotakin. Niin. Mutta ei ihan, eli siinä ihan on tämän vuoden kisatavoitteet, tässä on molemmat hauviksit poikki. Ei kannata vain kokemusta kertoa, että se on pitkä tie se kuntoutuminen. Että viimeksikin mulla kuitenkin niinku toi vasen hauis, kun kiinnitettiin, niin olisiko 4 kuukautta mennyt, kun pääsin maasta vetämään ensimmäisen kerran kunnolla. Että 10 viikkoa leikkauksista, niin mä en punnersin jo 1,5 kiloa tukilla, että se nyt oli semmoista ihan idiotin touhua, mutta ei se ottanut siihen hauikseen sillä lailla, kun mä tein sen rinnalle pyöräytyksen oikeastaan ilman käsiä käytännössä, että mä vaan käännän siellä lopussa sen tukin tuohon sitten, tai niin kuin kyynärpäät alle, että se hauis ei rasittunut. Siinä se huomasi, että se ei mene todellakaan hauiksilla se tukin kääntö. Että. Joo, ja se, ei pitäisi. Mulla oli kans, mä oon tehnyt se hirveän väärin aikanaan se tukin rinnalle käännö, mikä kyllä huomasi, että mutta nykyään hauiksen kanssa ongelmat yleensä ei vaikuta, mutta se saattaa vaikuttaa, jos on niin kuin kireenä. Joo. Hauvikset, että joo, saattaa tulla niin kuin painetta, mutta ei siis, jos sanotaan, että jos mä oon vaikka, nyt on joutunut treenaamaan hauviksia, mikä ei ole mulle kovinkaan enää tyypillistä, mutta niin tavallaan se, että mä voin punertaa tukkia, vaikka mä oon tehnyt edellisenä päivänä kovaa hauvistreeniä, että kun sä teet se oikein, niin se itse asiassa ei otakaan hauviksi. Mun virheasennot on alun perin tullut siitä, että kun mä paskoin ton oikein haukkari, niin sitä mä rupesin tekemään semmoista ihme lantiovippiä siihen
ja, niin kuin välttääkseni sitä hauvispainetta, mutta itse asiassa sehän vaan lisää sitä. Niin kyllä, ja sitä, eikä siitä lantiovipissäkään, siis ei sekään väärä tekniikka ole missään nimessä, jos sen tekee vaan niin kuin, tietysti riippuu kuinka syvältä sen perseen iskee ja semmoinen pikkunen potku. Tietysti meillä on se etu, että meillä on tätä pötsiä tässä edessä, niin me voidaan hyödyntää se siihen, mutta sitten jos ei sulla olekaan mahaa, minkä päälle tavallaan saat sen tukiin siinä alkuvaiheessa, niin sun on vähän niin kuin pakko kyllä potkasta sitä sillä lantiolla. Kyllä, totta kai. Joo, ja, mutta totta kai siis se matka pitenee silloin, se rullausmatka tavallaan, mihin sä lähdet rullaamaan sitä, niin silloin sä joudut väkisin käännättämään käsille sitä enemmän. Niin, ja siis mäkin käytän, vaikka niin kuin mä oon nykyään teen, no hyvin paljon sun kanssa näitä tukkitekniikoita nyt on mietittykin. Mm. Mutta että vaikka mä nousen sieltä kyykystä sen tukin kanssa ylös suoraan niin kuin etukyykäten tavallaan, mutta niin kuin kyllä mä siinä lopussa käytän silti pienen lantiovipi, mutta siinä on se etu, että kun on tää pötsiä, niin se lantiovipi tulee vatsaan ja se vatsa työntää. Se on totta, se on semmoinen liikejatkumo tulee niin siinä, mutta siis se mä alkuun kanssa käänsin niin kuin lantiopainotteisesti sitä tukkia, mutta sitten jossain vaiheessa mä huomasin, että se on helpompi niin kuin itselle sille, että periaatteessa sä oot jo aika ylällä niin kuin tulossa, ennen kuin se lähtee niin kuin rullaamaan. Mm. Eli se on tuossa mahan päällä vähän niin kuin hyllyllä vaan ja nouset ja sitten se on vaan se lyhyt matka tuosta. Niin. Ja sulla on siinä vaiheessa kyynärpäät täällä kyleessä kiinni, niin ei sun hauista rasitu, että se tulee ranteella vaan se kääntö ja sitten loppuu vaan tuosta. Joo, ja siis se, minkä mä itse huomasin, niin sit se liike on paljon hallitumpi, koska silloin, kun sä teet sen, että sä työnnät sen lantiolla, ihmiset, jotka, me mennään tosi kyykkyyn, kun me otetaan tukkisyliin, niin meillähän niinku perse imuroi maata. Mutta ne ihmiset, jotka tykkää jäädä vähän ylemmäs, niin niillä on monesti enemmän sitä lantiotyöntöä. Mutta kun itsekin käytin sitä, niin sen työnnön voimakkuus tavallaan se, että se tuli samalla tavalla, niin se oli tosi hankalaa, kun sulla muuttui painot ja tukin paksuus. Mutta kun sä nousit sieltä suoraan ylös, niin se on paljon hallitumpi, siitä tulee paljon mekaanisempi siitä liikkeestä, mikä tarkoittaa sitä, että 99% mulla tulee se tukki oikeassa asennossa sieltä niin, ylös, kyllä. Kun lantiotyönnöllä, niin sanotaan, että prosentti oli lähempänä varmaan 70. Joo, en mäkään muista niin kuin kovin montaa kertaa, että mun olisi tarvinnut ruveta täällä sitä vielä kääntelemään, että jotkut tukit on sitten semmoisia, että jos ei ole vaikka tasapainotettu ja että pohja painaa totta kai enemmän silloin, kun kahva-aukot leikataan yläpuolelta pois ja ne on aika rajuja lukemia. Mäkin kun olen tehnyt muutaman 7 millin vahvuisesta putkesta, niin siitä kun otetaan tuommoinen iso pala pois, niin se on monta kiloa per pala. Ja sitten kun niitä otetaan 2, niin sen huomaa kyllä niin kuin varsinkin pitkässä tukissa, että jos se on tasapainotettu, niin sitten se vaikeuttaa sitä ja sitten se vähän jää niin kuin vajaaksi. Sitten sitä joutuu hyppäyttämään niin kuin tuolla ylällä, että saat sen vielä sen ihan viimeisen käännön siihen. Tai ennenhän mullakin oli paljon sitä, että se meni ne nostot hanuurilleen sen takia, että kun mä just lähdin liian pystystä sen kanssa, niin mä joudun rimpuilemaan sinne alle, ja sitten se oli jotenkin vinossa tässä, ja sitten rupesi pyörryttämään. Ja niin kyllä. Se on varsinkin, kun mennään sinne isoihin painoihin, niin se on aika semmoista energiaa vievää pitää se tukki tuossa niin kuin ylällä. On, ja sitten jos on sopivasti painaa tonne, niin se pistää lutkut tukkoon, niin ei sitä kovin kauan vihti pitää tuossa kaulalla sitä tukkia. Joo, ei, se on kyllä totta. Tai rinnan päällä, ja mulla ainakaan ei taivu edes niskat niin paljon, että se saisi kaulan päälle. Ei, mutta kyllä se tuossa, kun se on tuossa sun rintakehän päällä, niin kyllä se vaan työntää susta ilmoja pihalle koko ajan. Työntää, se on ihan totta. Ja se niin kuin verisuonet lyö tukkoon. Että kyllä huomaa välillä vieläkin, että pyöräytät sen, niin rupeaa tulikärpäset pyöriin silmissä. Ja joo, ja ei, sen takia se on, itse pyrin aina siihen, että nyt taas kun aloitin tukkia tekemään 4 kuukauden tauon jälkeen, niin taas se, että yhdet hapeet siinä ylällä ja sitten mennään. Tai sitten se, toiset tekee sen, että ne ottaa ne hapeet siinä, kun se on se tukki reisien päällä, mutta lähtökohtaisena kuitenkin vinkkinä on se, että siihen ei kannata jäädä miettiä kauppalistaa ja haaveilemaan tulevaisuudessa. Periaatteessa itse käytän kumpaakin tekniikkaa siihen, että välillä otan tuossa rinnalla hapeet ja
sitten jos on kiire esimerkiksi tähän toistoja, niin sitten mä pyrin siihen, että mä en vielä ensinnäkään ihan täyteen keuhkoja, koska silloin kun sä väät palakeet täyteen ja oot hengittämättä, niin siinä vaiheessa yleensä käy silleen, että heräät sieltä lattialta ja tukki on rinnalla. Niin, pikkusen jättää niin kuin tavallaan varaa. Ja sitten kaikista paras on se, että mitä itse on nyt huomannut, se sopii niin kuin mulle. En tietenkään sano, että mikä kaikkien pitää tehdä näin, mutta se, että raskaampiakin, niin jos se pyörähtää ja napsahtaa kerralla, niin ei ota enää happea, vaan sitten vaan pukkaa ylös niin kuin samalla vauhilla. Että kyllä. Että se, ja sen on oppinut nyt, kun ennen tosiaan, kun rimpuudit sen kanssa, että se keikkuja, niin sanotaan, että jos se on siinä yli 3 sekuntia tuossa rinnalla, niin heittää tukin maahan ja ottaa uudestaan. Joo, varsinkin jos puhutaan niin kuin isoista painoista ja sanotaan, että nyt niin kuin, ja kun puhutaan isoista painoista, niin tarkoitan tietenkin suhteellisesti se, että mikä on se sun maksimi, jos niin ollaan siellä korkeassa päädyssä, mutta niin se on kyllä totta, että ei sen kanssa ei kannata jäädä haaveilemaan, ja kuitenkin fakta on se, että monesti varsinkin jos on elopainoa, niin se tukin rinnalle ottaminen on kuitenkin tavallaan se helpompi osuus. Eli niin kuin se, että jos se sulla on siinä, sä et löyvä hyvää asentoa, niin on huomattavasti todennäköisempää, että sä voit tehdä kokonaan onnistuneen suorituksen, kuin se, että sä saisit siitä huonosta tilanteesta kyllä, punneruksen tehtyä. Kyllä, että mulle on käynyt niin lukuisia kertoja silleen tosiaan, että sitten kun se on huono asento ja yrität punnertaa, niin ei mitään, mutta sitten otat uudestaan sen ja kiepautat, ja sitten kun se napsahtaa kohdalle, ja sekin on vaan se kohdalleen saaminen, niin se ei tule vuodessa eikä kahdessa, vaan niin. Se tarvii aika paljon toistoja, että sen saa niin kuin löytää. Se, ja muutenkin oman tekniikkansa, niin sillä mä en niin kuin hirveästi ikinä tietysti vinkkejä voi antaa näin, ja mä en tiedä, onko ne sitten aina munkaan vinkit välttämättä semmoisia, että ne on ihan sitä järkevimmästä päästä tai näin poispäin, mutta niin kuin, sunkin kanssa, kun niitä katsottiin silloin, niin sullakin rupesi pelaamaan se kyllä homma, että se kannattaa kokeilla. Ihan sama niin kuin tuossa maastavetohommassakin se, että toisilla se toimii, että lähdetään silleen, että jää ruskea rinkula lattiaa ja ihan kun syvää kyykystä lähtee se veto, ja toisilla sitten taas se jalat korkeaa. Ei juuri, polvet niin. Ei paljon koukistu. Niin. Se on totta, joo. Mutta niin palataan hetkeksi vielä noihin loukkaantumisasioihin, koska teikäläisen niin kuin aina vitsellä, että sulla on leimakortti tuonne Jyväskylän keskussairaalle, että nyt pääset jo, kun pääsee 10 kohdalle, niin pääsee jono ohi, niin sulla on mennyt jo 5 leikkausta jono ohi. Niin, mulla ei ole omaa parkkiruutukin. Niin, mutta kuitenkin mä en ole varma, ollaanko me puhuttu tällä kanavalla, mutta sähän on tavallaan vähän niin kuin loukkaantumisesta lähtenyt koko touhuunkin mukaan. Joo, tai siis ihan täysin loukkaantunut. Niin. Kyllä me varmaan ollaan sitä joskus sivuttu, kun mä tosiaan sen moottoripyörämällin ajoin silloin aikanaan ja selkä. Siis mulla oli jo sitä ennenkin selkävaivoja, mutta siinä se sitten räjähti ihan totaalisesti tuo selkä ja meni kävelykyky ja kaikki silloin. Ja sitä kautta sitten eri kuntoutuksia kokeiltiin ja mikään ei oikein auttanut, ja kivut oli euforiset välillä ja tai pääsääntöisesti koko ajan, että hermosärkylääkkeitä sai melkein vuoden ja sitten jopa kokeiltiin sitäkin kerran, joka tuli ihan fysiatrian puolin ylilääkäri, sanoi, että väät semmoiset lärvit, että niin kuin suoraan sattuna sammut, että sitten jos on kuseet ja paskat housussa, niin sitten tietää, että sitten olet rentoutunut. Että siihen tilanteeseen en päässyt, mutta vein kyllä semmoiset lärvit, että sammui, mutta usein matkin, mutta ei auttanut. Ja sitten sanoi, että no, nyt ei auta muut kokeilla, että me salille ja. Se olikin sitten loppuhistoria, että sinnehän sitä sitten jäti asumaan. Mutta se piti selän iskussa, kun on lihaspainetta ja lihasmassa alkoi kasvamaan, niin se auttaa. Ja auttaa ihan varmasti kaikille. Mutta se vaan pitää, siinä on ensimmäinen vuosi, niin se tulee olemaan ihan täyttä tuskaa. Niin kuin mullakin esimerkiksi, mullahan on ihan törkeän kova kipukynnys nykyään, että mä niin kuin sitä justiin tämän
kävin viikko sitten fyssarilla ton leikatun käden kanssa ja mä otin takin pois päältä ja heitin tälleen siihen penkille, niin se sihristi silmiä ja vähän oli silleen vihaisen näköinen. Mä sanoin, joo, no mä oon vähän jumpannut sitä jo etukäteen, sit huomaan. Sitten se vaan sanoi, että ei mun tarvinnut niinku särkylääkkeitäkään syödä ollenkaan sen leikkauksen jälkeen, ja vahvoja mitään. Että sanoin, että se on vähän huono, että kun ei tavallaan tunne kipua sillä lailla, niin sit ei osaa varoa sitä taas tarpeeksi. Et siinä on hyvät ja huonot puolet. Että sen takiahan mä pystyn esimerkiksi niin kuin Joensuussakin silloin tuo sisäreisi lähti puoliksi irti tuolta, niin kisasin loppuun sen kisan. Niin, kipu oli helvetinmoinen, mutta mä pystyn sen sulkemaan aina sen suorituksen ajaksi pois mielestä kokonaan. Et tietysti eihän se enää täydellistä ole se suorittaminen siinä vaiheessa, mutta se... Ei. Et esimerkiksi 420 kilon merkkaria pystyin kantamaan puolikkaalla etureijällä melkein maaliin asti ja ihan sisulla vaan. Välillä valuu kyyneleet silmistä ja ei niinkään sen kivun takia, vaan sen takia kun otti päähän, että taas kävi näin. Joo, mä muistan kanssa kyllä, mulla oli tuossa pikkuvarpaan luussa toi marssimurtuma ja merkkaria kannettiin Liberissä ja itkin koko matka ja tajusin vasta, kun siinä merkkarissa istuu ne tytöt siinä päissä, niin kun toinen tytöistä rupesi kiljumaan, että avaisin silmät, niin olin kävelemässä niin lampeen, mikä siinä oli vieressä, kun oli silmät kiinni sattu niin paljon, että ei pystynyt pakko vaan räkkiä alas ja suoristus ja taas mennään. On joo, että kyllä niin kuin nyt justiin polovia särkee nyttenkin niin paljon, että pitää koko ajan oikoa tätä jalakaan, että kyllä se vaan tuo liike on lääke, oli se loukkaantuminen mikä tahansa, että se on ihan huuhaata, että mä tiedän semmoisiakin ihmisiä, mitkä on leikattu samoja leikkauksia käynyt läpi ja niillä ei toimi niin kuin jäsenet enää niiden jälkeen, mutta se johtuu vaan siitä, että ne on itse sanonut, että ei nyt ole kuntoutettu. Että sama kuin mulla on silloin peukalo, nivelkuppi halakes ja jänne irtosi ja mitähän kaikkea sieltä meni. Ja mähän sitten rakensin töissä semmoisen laitteen, että mä sain kuminauhoja tuohon peukalon ympärille ja sitten sellainen kahva. Mä rupesin jumppaamaan sitä aina kaikki tauot ja välillä työaikana ja muuta. Ja sitten pikkuhiljaa vaan aina yksi kuminauho lisää siihen. Ja niin sain sen toimimaan ja se sanoo, että se ei todennäköisesti mene enää peukalo tänne. Niin mä saan sen tänne ihan normaalisti niin kuin toisenkin. Että niin kyllä. Että kyllä se vaan kaikki tommoset, niin vaikka moni aina puhuukin, että kun mä... Ja kyllä mä välillä teenkin kaikkea huuhendaalia, mutta se, että kyllä mä nuo kuntoutukset on hoitanut, että kaikki mitä näkyy somessa, niin ei välttämättä ole se koko totuus. Että niin ei tietenkään, se on, niin kuin sosiaalisen median pitää kuitenkin aina olla jossain määrin niin kuin viihdyttävää ja kyllä. Semmoista, ja että niin kuin niin, ei se... Oma formaattinsa tavallaan, mullekin on silleen niin kuin vahingossa tullut semmoinen, että niin kuin vähän semmoinen töhöttäjämäinen, että semmoinen... Niin, mutta kyllä mä oon kuntoutukset hoitanut aina kyllä ihan. Ja se, että esimerkiksi nyttenkään mä en sano edes mitään kuntoutusohjeita tuohon. Se vaan sanoo, että no sä tiedät kyllä mitä teet. Että. Mutta mun on pakko sanoa noin niin kuin yleensä, koska mäkin oon kuitenkin paljon vaivaisia ihmisiä nähnyt rakennusalalla ollut töissä ja muuta. Ja sitten treenaavia ihmisten kanssa ollut, niin se on ikävä tosiasia on kuitenkin se, että niin kuin tälleen Suomessa on semmoinen ihmekulttuuri, että jos haluat jotain kuntoutusohjeita, niin paras paikka on se, että meet etit jostain, niin kuin missä on fysioterapeutti, niin lähin roskapönttö, niin kaikki ne sieltä tulleet ihmiset heittää ne, jotka, että sitten tavallaan se, me jotka niin kuin treenataan urheilla, niin me kyllä katsotaan ne ja me kuntoutetaan, koska meillä on kiire päästä tekemään sitä, mitä me halutaan tehdä oikeasti. Mutta sitten taas semmoinen, että jos et sä urheile joku ihan tuommoinen, sanotaan, että mä veikkaan, että teikäläisenkin päiväduunissa, niin sä oot varmaan ainut ihminen, joka kuntouttaa itseensä niiden ohjeiden niin, mukaan. Kyllä, tai siis kyllä. Jollakin tavalla ylipäätänsä. Niin. Että hirveästi se on semmoinen ajatus, että se on nyt korjattu, kun se on leikattu. Niin, ja sitten annetaan vaan olla, ja se on niin kuin liian pitkään tavallaan, annetaan olla levossa se, ja näin, niin sitten ne tulee arvikrokset, ja ne jäykistyy kaikki paikat, ja niin se siinä on se pääsääntöinen homma, mutta tuosta roskiksen heittämistä, niin mulla on kerran käynyt silleen, että fyssari heitti itse roskiin ne laput, se tuli
hirveä nippu lappuja ja sitten no niin, aloitaisi tekemään tähän näin. No se oli tämä vasen käsi, mikä leikattiin, että nyt pitää ruveta sitä liikettä siihen tekemään. Niin mä raavin tällainen selkään, niin, sille, niin se pysähtyi siinä keskelle huonetta ja heitti laput roskeen, että rupeat tekemään voimaa siihen käteen. Et se niinku. Mut kyllä tuossa niinku huomaa noissa leikkauksissakin, niin hirmu paljon on kirurgeilla erilaista semmoista niinku tavallaan ohjetta, että kuinka kauan pitää olla levossa. Ja niin. Et mullakin tämän vasemman hauiksen kanssa siinä kokeiltiin semmoista, siinä oli niinku puolet sitä vanhaa kuntoutusmallia ja sitten puolet oli uutta ja se uusi on niinku nopeampi tavallaan temposta, että sitä ruvetaan rasittamaan nopeammin. Mm. Ja se toimi mulle ainakin, mutta mullahan toki on kroppa semmoinen, että se, vaikka se hajoo helposti, niin se myös korjaa itsensä tosi nopeasti. Mm. Että se on ihan luojan lykky ollut tässä hommassa, että monet hauisleikkauksista toipuneetkin, mitä tiedän, niin ei ole vuoden jälkeen uskaltanut 100 tukkia kääntää vielä niin rinnalle. Että siitä tyhjäpäisyydestä on välillä haittaa, mutta siitä on välillä hyötyäkin sitten ollut. Et sitä kautta on niinku oppinut. Koskaan ei ole niinku vasta operoitu alue, niin en ole saanut sitä hajalle. Niin, niin. Niinku toista kertaa enää. Että, niin. Että niin, se on, mutta siis nämä kaikki kulumat ja tämmöiset, niin niillähän ei enää maha mitään. Tätäkin oikea polovi, niin mullahan ei ole rustoja siellä enää ollenkaan, että siellä luunpäät hiertää yhteen, sen takia se on koko ajan ihan pirukipeä ja paukkuu ja rutisee. Että niille ei voi mitään, mutta niin kuin kaikki leikatut paikat, mitkä on, niin ne on kuntoutunut mulla kyllä tosi hyvin. Että mulla on kans niinku siis tossa, koska mullakin on siis noita loukkaantumisia niinku tavallaan ennen. Mä oon ollut varmaan joku, no nippanappa täysikään, niin kuin mulla on lääkäri sanonut, että eipä tuosta selästä tule kyllä enää kilpatyökalua. Ja mä muistan, armeijassa mun selkää tutkittiin paljon, mikä on siis tullut judovamma. Ja mä muistan, mä olin 3 kuukautta niin, että tuosta niin kuin tavallaan persvausta tuonne niin kuin kallonpohjaan tuonne niska yläpäähän, niin siitä väliltä niin ei taipunut mihinkään. No. Mä olin ammattikoulussakin, mä olin polovilteen, kun ei ranka liikkunut. Mä muistan, mä aamulla nousin ylös sille, että mä pyörhin ensin mahalta ja lattialle ja otin yöpöydästä. Ja tuttu tekniikka. Niin, ja sitten mulla polvi on mennyt kanssa sijoilta ja mulla on kanssa sinne niin tuo vasuuri, niin siellä on rustottaen persettä. Ja silloinkin, kun mä rupesin tekemään tätä mun voimamiesjuttua, tai silloinhan mä en vielä ollut voimamies, enkä edes uskaltanut haaveilla, mutta palasin salille vuosien tauon jälkeen ja rupesin tekemään voimaa, niin mä muistan, 130 oli semmoinen haamuraja kyykkäämisessä, että sen yli ei voinut mennä, kun sattui vasempaan polveen niin järkyttävästi, mutta mä päätin, että mä tein joka kerta vielä porraskoneella, niin mä vedin itteni aivan finaalin porraskoneella, ja sit mä tein kyykkyä niin pitkälle kuin pysty. Sitten kun ei pystynyt enää, sitten jalkapressiä, reidenojennusta, koukistusta, porraskoneetta ja sitten, mä en muista miksi sitä sanotaan, semmoinen, se on tavallaan niin kuin, sä työnnät, se on vähän niin kuin jalkapressi, mutta sä työnnät itseäsi poispäin sitä niin kuin paikoillaan olevasta laudasta. Se on vähän kuin vaakapressin tyylinen. Niin, joku tämmöinen, niin mä sillä tein semmoisia, mä sain yhdeltä valmentajalta vinkkiä, että tekee niin kuin aikaa vastaan. Että ei 90 sekuntia aina niin kuin jatkuvaa työtä hitaasti. Mm. Ja niin, sitten mä muistan yksi kerta vaan, koska mä oon ollut aika orjallinen, niin kuin puhutaan tästä mun opiskelusta ja niin kuin kaikesta, sit mä pidin ennen tosi tarkkaa kirjaa esimerkiksi, mitkä oli mun rintakehä, reiden ympärys, hauviksen ympärys, sille, että mä mittasin ja elopainoja, mittasin sitä mun kehon koostumusta sillä tavalla ja mikä oli ohjelma ja sitten mä muistan, että yhden kerran mä menin kyykkäämään. Mä laitoin 130 kiloa ja mä mietin, että tää ei paina mitään. Sitten mä otin 150 kiloa, tää ei paina mitään. Mä otin 170 kiloa, eikä painanut mitään. Sitten mä muistan, otinko mä 180 vai 190 kiloa. Kyykkäsin ihan ylös ja alas. Ja sitten mä olin yksin salilla ja siellä ei saanut turvarautoja. Mm. Niin mä sitä nyt en uskalla mennä pitemmälle, että niin kuin, se oli siinä ja sitten mä katsoin, niin reiden ympärys mulla oli kasvanut 9 senttiä ja mulla oli hävinnyt kaikki
polvikivut. Et niin. Edelleen mulla tulee silloin tällöin pieniä särkyjä keleistä johtuen ja tälleen näin, mutta niin kuin, ei niin, että etteikö mä pystyisi kyykkäämään. Mä laitan lämpärin siihen ja lämmittelen hyvin ja kyllä mä sit kyykkään taas ja pystyn tekemään kaikki jalkajutut. Mutta niin, vai mä kysyin fysioterapeutiltakin, se sanoi, että se on todennäköisesti vaan, koska on tullut lihasmassa, niin se sitoo sen polven niin, niin kyllä, että se... Näinhän se on, sehän se tekee ihan ne... Se kulmat ei sieltä mihinkään häviä, mutta se lihasmassa, mikä tulee polven ympärille ja reisiin ja tonne, niin se pitää sen tavallaan niin kuin ryhdissä. Kyllä. Se on se, mutta sitten se on taas eri luku elämässä, kun lopettaa joskus ne hommat, että minkälaiset kivut sitä on sitten. Niin. Mutta se on sen ajan murhe. Ei, niin. Mitä et pysty tekemään, jos aina mietit, että no ei kannata, että voi vanhempana sattua. Niin se voi se on vanhempana ihan... sattua aamulla, kun menet tuohon pihaan, niin auto, roska-auto ajaa yli. Joo, ja siis kyllä mä muistan ajan, niin kuin ihmiset sanoo, että joo, että no, kun mä valitin, että on selkä ollut kipeä, että kannattaako vetää 3 kertaa viikossa maasta. Mm. Mä sitten mua sattuu selkään huomattavasti enemmän silloin, kun mä en vetänyt kertaakaan maasta. Niin, kyllä, kyllä. Niin kuin, että se oli paljon tuskallisempaa silloin, että nyt vaikka tilanne olisi sama, vaikka kiputaso olisi sama, niin nyt mä pystyn kuitenkin vetämään rekkaa. Ja, niin, ja sitten tuokin niin kuin ihmisissä ärsyttää, minua henkilökohtaisesti muissa ihmisissä ärsyttää se, että kun aina viisastellaan, että ne ei kannata vetää maasta sattuja, niin onko se niiltä pois? Ei. Mäkin en ole ikinä ketään muuta syyttänyt kuin itteni siitä, jos mä oon rikkonut itteni. Sitten mä oon niellyt sen ja kuntoutunut ja game on. Kyllä, se, niin kuin, se on ihan turhan päivästä jeesustelua tuolla ihmisiltä, kun pitää aina mussuttaa siitä ja selkä menee ja menee sitä ja menee tätä. Mulla ainakin on, niin kuin sanoinkin tuossa sen moottoripyörän jälkeen, niin silloin ikä oli se nippanoppa 30, mitä sitä oli, vai vähän päälle, no en muista kuitenkin, niin siinä kun makaat viikon sairaalan sängyssä, että jalat ei inahakaan, niin kyllä sitä aika mielellään... Hyvältä maastavetoreen. Niin, ei paljon haittaisi vähän kolottaa, niin. Kun pystyy toimimaan kuitenkin. Että. Kyllä. Se on totta jo, ei, siis se on just näin, ja mä en tiedä, onko tämä tämmöinen joku suomalainen kateellinen mentaliteetti, mikä on, ja mua ärsytti ihan suunnattomasti yhdessä vaiheessa, kulki tämä hirveä, suuri, mahtava infopläjäys, että maastaveto on turha liike, että ei kannata, että se on niin vaarallinen, rikkoo selä, mutta niinku, fakta on se, että selkä menee rikki maastavedossa, sanoi heikkoselkäinen mies, ei yksikään vahvaselkäinen mies. Että siitä mä oon samaa mieltä, että jos sä et kisaile lajissa, missä sun maastaveto maksimituloksella on väliä, niin sun ei kannata treenata sitä maksimia. Niin. Että ei silloin kannata tehdä ykkösiä, tai kolmosia. Ei, tai vaikka vitosia, tai mitä teetkään. Niin, mutta niin. Se raskain setti voi olla kolmosia. Niin, niin. Ja sit sä voit tehdä vaikka 20 sarjoja, koska mulla on se nyrkkisääntö, että jos sä lähet salille, niin kuin mä sanon sen kaikille, että ihan sama, jos sä haluat isommat hauikset, niin ensin me opetellaan kyykkäämään ja vetää maasta ja sen jälkeen me katsotaan niin kuin ne haukkarit kondikseen. Että niin kuin se, että silleen, se, että jos sä pystyt niin hauvis kääntää 100 kiloa, mutta et niin kuin solmii kengän nauhoja, kun selkä on niin heikko, niin ei niillä niin kuin tykeilläkään tee yhtään mitään siinä vaiheessa. Että. Eikä se. Ja sitten niin kuin mullakin... Niin lähtökohta, kun oli mikä oli, niin sillä selällä kuitenkin on 3-40 raakana vettä, tietysti remmit käsissä, mutta ei pukua eikä mitään, niin en mä kovin montaa halvaantumisen portilta noussutta tiedä, ketkä pystyy semmoisia rautoja vetämään. Kyllä, kyllä. Et se, niin siksi välillä menee vaan tunteisiin se ihmisten typeryys, kun mussutetaan ja reenaat liian isoilla painoilla, no joo, mä reenaan liian isoilla painoilla sen, mutta se taas toimii mulle. Mä oon kuitenkin jotain saanut aikaiseksi tässä, että päässyt ihan semmoisiin jopa miehekkäisiin rautoihin niin tukissa ja näin poispäin, niin en mä tiedä, sit kun laji on kilpailua voimamieskisoissa, et sä nyt jumalauta voi vetää maasta 90 kilolla 10 sarjoja ja kuvitella, että sä pääset kisaamaan tonne ja niin kuin pystyt vielä suoriutumaan niistä lajeista jollain lailla edes. Joo, ja tää on se hirveä niin kuin ihmisten väärin ymmärrys. Ensinnäkin se, että
tämä on elämäntapa, mitä me nyt ei ehkä välttämättä suositella kenellekään, joka ei oikeasti tähän taho. Me ei sanota, että tämä on terveellistä. Ei olla terveysurheilija. Mutta mikä urheilu ei ole terveellistä, jos sä haluat tavallaan olla huipulla tai olla huipulla tai mennä kohti huippua. Niin tai siis sanotaan, että jos sä haluat repiä kaiken mahdollisen potentiaalin itsestäsi siihen lajiin, niin se ei ole terveellistä. Ei, se on ihan sama, onko se sählyä, onko se kurlinkia tai onko se jääkiekkoa, niin se ei ole terveellistä. Se on fakta. Mutta se, että lihaskuntoharjoittelu on kaikille, niin kuin voima kuuluu kaikille ja sitä kannattaisi kaikkien reenata, mutta tietenkin ehkä maltillisemmissa määrin, mutta voimamiehet on erikseen ja fakta on just nimenomaan niin kuin sanoit, että sillä 90 kiloilla sä voit vemputtaa vaikka miljoonan sarjoja, niin se ei ole sulle mikään portti voimamieskisoihin. Se on sitten joku kuntomieskisaa sitten se, siinä ei ole mitään väärää, mutta niin kauan kuin me ollaan voimamiehiä, niin me treenataan niin kuin voimamiehet ja piste. Niin, nimenomaan. Ei ne ole niin formulakuskitkaan, niin ei ne villasukkaa kudo kotona niin. Ja luule pärjäävässä. Älä ajaa siellä radalla, niin onko vaan se, sä satutat itsesi. Niin, sinne voi sattua. Niin. Tämä on niin kuin hauskaa. Ja sitten kyllähän mullekin on paljon, kun on tietysti paljon loukkaantumisia, en mä sitä sanoa, mutta sekin pitää muistaa, mä oon aina sanonut, että suurin osa loukkaantumista on tullut muualla kuin lajin parissa. Niin, kyllä. Ja tietysti hauikset on katkenut ja tämmöiset lajin parissa, mutta niin kun, ei se loppujen lopuksi niin kun ihan älyttömästi ole. Ja mullakin on siis, monet on tullut silleen, näistäkin, mitkä on lajin parissa tullut, niin se on ihan silkkaa ajattelemattomuutta. Tai silloin, kun sisäreisi irtos, niin maaliviiva ylipäästiin ja törmäsin siinä vauhilla siihen puomiin, mitä kannettiin sitä tärylätkää ja kompastui vanerin reunaa, mikä porrasti. Ja siitä saatana ympäri. Ja... Ai. Joo, ei tota noin. Niin... Että ei tämä nyt siis sillä lailla mikään niinku vaarallinen laji ole. Mutta niin kuin mullekin sanoi just lääkäri tuossa, että, niin kuin, että jos sä haluat menestyä, niin sit se voi olla vaarallinen laji tai niin kuin riskialttiimpi. Totta kai. Kun sitten taas joka miehen penalle, joka käy vaan sillä salilla lukemassa iltalehteä ja nukkumassa se laitteessa niin, tyylisesti. Syömässä vähän karikaudesti. Niin, taikka siis vähän käy siellä jotain, niin kuin, kunhan käy vaan siellä huvikseen ja vähän pitää tavallaan sitä kuntoonsa yllä. Niin ei semmoista ihmistä voi verrata kilpaurheilijaa, ei millään lailla. Joo, ja ei, siis mun mielestä paras sanonta tähän on se, että kaikilla on hintalappusa. Joo, että, niin ihan kaikilla on hintalappusa. Niin, sä voit 100 penkin saada sillä, että sä vaan treenaat. Mm. 150 penkki vaatii sitä, että sä myös vähän niin kuin katot sun syömisiä. Mm. Ja 200 kilon penkki vaatii jo niin kuin sitten erillistä panostamista. Mm. Mutta joka kerta, kun sä meet pykälän korkeammalle, niin sä allekirjoitat sen riskin siitä, että on todennäköisempää telo itsensä 150 kuin 100. Mm. Ja on vielä isompi riski telo itsensä 200 kilolla kuin 150 kilolla. Että sen takia, niin kuin just kun sanoin, että jos et sä kisaile lajissa, missä sun ykkösmaksimilla on väliä, niin sit sitä ei ehkä kannata, koska se hintalappu on sulle sama, vaikka sä et voi saada siitä välttämättä sitä niin kuin payoffia missään kisassa. Siksi kannattaa arvioida aina ne riskit sitten. Niin, ja sekin pitää muistaa, että tietysti jos mä olisin aloittanut vaikka esimerkiksi 18-vuotiaana 20-vuotiaana lajiharrastamisen, niin mä olisin varmasti reenannut toisella lailla. Aika varmasti. Mm. Et, niin kuin, olisi ollut tavallaan aikaa enempi. Mutta mäkin olin yli 30, kun mä aloitin, ja mä tiesin, että mulla ei ole montaa vuotta, niin kuin, jos mä haluan oikeasti pistää kampoihin edes jossain lajissa niin kuin Suomen kärelle. Niin, ne on tietoisia riskejä, mitä on vaan otettu. Ja, niin kuin, sirkuskäsipainossa SM2 ja näin poispäin, niin on se nyt. Ei se nyt ihan perseiden on mennyt tuon mukaan reinoilleen. Niin, ja Eukon punarruksen niin, ennätys. Hallitseva Suomen ennätysmies. Niin. Niin, mutta se, noakin tavallaan
tuo lajille semmoista näkyvyyttä, kun menet tommoseen ja aivan niin kuin mukavuusalueen ulkopuolelle. Niin, ja siis kuitenkin, siis tämän on tarkoitus olla näyttävää ja hauskaa. Niin, niin. Niin. Sehän tässä niin kuin on voimamiesurheilussa on se, tavallaan ainakin itsellä on se, että ei niin kuin, ei sitä pidä liian tosissaan kuitenkaan ottaa. Ja, että sehän on alun perinkin jostain kaljakuppilan nurkissa ukot on nostanut punnuksia siellä ja niin. Yleisö on kattonut haltioissaan. Ja, kyllä. Sitähän se on välillä vieläkin. Kyllä. Et niinku, ja mun mielestä sitä pitäisi saada enemmän. Niinku, hirmu paljon on semmosia, niinku, tai menee enempi ammattimaisemmaksi koko ajan, mikä on tietysti hyvä, mutta sitä ei pidä unohtaa sitä hauskanpitoa missään vaiheessa. Eli ainakin kannattaa silloin tällöin käydä jossain vähän hulluttelemassa tai näin poispäin. Kyllä. Joo, ja mä ehdottomasti haastan ihmisiä, ne jotka tässä on nyt viimeisen kuukauden pari aikana tullut tosi paljon uusia tilaajia. Me ollaan Jarkon kanssa tehty paljon videoita kaiken kaikkiaan yhdessä, paljon treenivideoita, niin mä haastan teitä, että menkää katsomaan ja etsimään semmoisia videoita, mikä olisi päättynyt siihen, että meillä olisi niinku paska fiilis. Niin, että niinku niin, tavallaan niin, semmoinen joku Eukon punnerus ennätystehdas ohjelmassa on niinku semmoinen koko kansalle, että niinku ne näkee ja niin, ymmärtää sen. Niin, mutta kaikki niin, nämä tämmöiset on meille kuitenkin hauskoja juttuja. Me nautitaan tästä, se on, me tykätään tehdä sitä. Ja just sitten me rikotaan ennätyksiä ja välillä me kaadutaan ja hölmöillään ja töröillään ja heitetään niin, läppää. Niin, kyllä, mutta kyllä. Niinku, kun se on niinku yksi tämän lajin suurimpia niinku mun mielestä parhauksia on se, että kun on hyvä henki, me ollaan hyvässä hengessä, treenataan, heitetään vähän jerryä ja niin kuin. Niin, se ei ole pelkästään niin kuin, tämä on niin kuin fyysistä, niin, se ei ole pelkästään niin kuin fyysistä semmoista voimaantumista tai miksikä sitä nyt sanotaan, ei voi tuommoista sanaa käyttää, mutta, mutta niin kuin kuitenkin se on myös pääkopalle semmoista hyvää terapia. Niin, terapia, niin kyllä, juuri näin. Että ei se, että sitten jos se menee, niin kuin mä sanoin jo aikoja sitten, että sitten jos mulla menee semmoiseksi, että mä paukutan kellon tarkkaa reenit, ja mähän ole esimerkiksi ikinä laittanut ylös mitään mihinkään. Olisi varmaan ehkä joskus voinut laittaa, mutta en ole laittanut. Ja sitten jos mulla on vaikka ollut näin, että no, joku ohjelma, että mä teen tälleen, ja sitten jos tuntuu niin kuin jonain päivänä paskalta, niin mä teen sitten jotain muuta siihen, että ei mulla on niinku, mulla on muutama kerran ollut valmentaja, mutta sitten mä totesin, että en mä vihti käyttää ihmisten aikaa siihen, että ne tekee mulle ohjelmat ja sitten mä kikkailen ja kosoilen ihan mitä sattuu, niin mä oon reenannut omalla tyylillä, mä nautin siitä ja niinku se toimii sen, mitä se toimii. Ei niinku, totta kai pääsääntöisesti kannattaa, jos haluaa kilpaurheilijaksi, niin ottaa valmentaja. Mutta sekin kannattaa katsoa se valmentaja vähän silleen, että niin kuin esimerkiksi minkälaisia tuloksia se valmennettavat on tehnyt. Ja, siis jos saa ihan oikeasti tähtää. Niin kuin, siinä alkuvaiheessa, kunhan on semmoinen, joka tietää, mistä puhuu. Niin kyllä. Näin. Osaa näyttää. Ja on kokemusta. Se omakohtainen kokemus on mun mielestä semmoinen, mikä on aika tärkeä siinä valmentajalla, että niin kuin ei ole ihan pelkästään kirja oppinut. Niin, kyllä. Koska sit, kun on, jos on tämmöinen kirja oppinut, niin siinä voi äkkiseltään käydä, en varmaan, mutta funtsinut, että siinä voi käydä niin, että se lukee tavallaan liikaa sitä kirjaa ja sitä niin kuin tietoutta. Ja se ei huomaa ehkä sitten sitä. Se tekijä on kuitenkin aina iso muuttuja siinä. Niin, niin juuri se, näin. Sitä mä tarkoitin tässä, vaikeasti selitin, mutta se, että niin, sitä pitää osata vähän sitä tekijääkin lukea. Kyllä, ehdottomasti. Ja mä oon myös sen kannalla, mä oon monesti sitä sanonut, että ensinnäkään, että ikinä ei kannata ottaa valmentajaa, jos et sä meinaa tehdä, mitä se sanoo. Koska sitten sillä ei ole mitään väliä. Mutta sitten myöskin se, että kun otat sen valmentaja, niin kannattaa perehtyä, millä meriteillä se on tekemässä.
Ja sitten kannattaa myöskin niin kun keskustella, että tavallaan mitä tarjottavaa sitä on. Jos sillä ei ole aikaa käydä näitä keskusteluja, niin sitten kannattaa sanoa suoraan, että tämä oli sitten tässä. Joo. Mutta sitten se, että voi olla kaksi yhtä pätevää niin kun valmentajaa, mutta jos sen toinen on käynyt samoja asioita lävite kuin sinä, niin se saattaa, sillä saattaa olla pikkusen parempaa niin kuin perspektiivi. Kyllä, kyllä. Ja esimerkiksi yksi syy, minkä takia mä oon vaikka puhunut sun kanssa hyvin paljon näistä lajiasioista ja on pohdittu tekniikkaa sun muuta, on se, että me ollaan taas hirveän samanmallisia. Niin kuin, meillä on vähän, sä oot pikkusen pidempi, mutta me ollaan kuitenkin pääsääntöisesti muita lyhyempiä, niin. Mutta harvemmin kevyempiä. Niin. Me ollaan ehkä lyhyempiä, mutta silti ollaan kärkipäässä siinä vaakalla. Että. Niin. Ja sitten taas just se semmoinen, niin kuin, että me tykätään treenata ja tehdä paljon, että me ei olla semmoisia, että me koitetaan päästä mahdollisimman vähällä, vaan itse asiassa me joudutaan välillä vähän taistelemaan sitä, että me niin kuin, tehdään liikaa. Niin, että se on joka päivä salilla ja kahta tuntia. Ja silleen, että, niin kuin, se, että on silleen yhtäläisyyksiä ja sitten niitä kannattaa etsiä myös niistä valmentajista. Se on ihan totta. Ja se, tota, se... Niin, valmentaja kannattaa olla... Ainakin alkuun. Kyllä. Niin kauan kunnes sulla tietotaito kehittyy ja sä opit tuntee itsesi ja tiedät, mitä sä, miten paljon sä pystyt itse rääkkäämään. Ja toinen kohta ehkä on semmoinen, jos tarvit inspiraatiota. Tuntuu, että junnaa paikallaan, oma niin, työkalupakki niin. On vähän niin kuin tyhjä. Niin sit joku, otat siihen jonkun 3 kuukauden setin, että nyt sulla on 3 kuukautta tässä valmentaja, joka antaa sulle vähän niin kuin uutta ideaa ja inspiraatiota. Kyllä. Sinä äkkiä sokaistuu myös siihen omaan tekemiseen tavallaan. Siinä sit saattaa käydä hyvin herkästi silleen, että sä teet vaan niitä, mitkä on mukavia juttuja. Niin, kyllä. Et niin kuin siinä mielessä se valmentaja on hyvä olla, mutta niin kuin mä jo sanoin, niin mulla ei ole sen takia valmentaja, koska mä en... Mulla on jonkunlainen pieni auktoriteettiongelma, tai ei niin pienikään, mutta jos mulla joku sanoo, että en näe, niin mä en todellakaan tee niin. Että... Niin, mutta se on just se rikkoa ensimmäistä sääntöä, eli älä ota valmentaja, jos et sä aiot tehdä, mitä se käskee. Et niin kuin Annelon Mikon kanssa ollaan puhuttu, tuossa piti nyt vuoden alusta, Mikon vähän niin kuin jeesata mua, niin sekin sanoo, että eihän niin kuin esimerkiksi tukkipunneruksen rupea opettaa sulle polkupyörällä jo uudestaan, vaan sä teet sen, minkä sä osaat. Ja hän katsoo siihen niin kuin kylkeen sitten niin, vähän apujuttuja. Niin, tämmöisiä. Miten vahvistaa sitä niin, sun niin, tyyliä ja niin, tapaa. Niin. Kyllä. Et se, sekin pitää aina sitten huomioida, että kun ei, mäkin olen kuitenkin 7-8 vuotta paukuttanut tässä nyt, niin turha se on enää nollasta lähteä rakentamaan. Toki nyt mä joudun melkein nollasta lähteä rakentamaan, mutta tässä on niin pitkä tauko, mutta siis niin kuin samalla tavalla mä aion tehdä sen, miten mä oon tehnyt tähänkin asti. Että. Kyllä. Joo, se on ehdottomasti. On pakko kuitenkin, nyt kun ollaan puhuttu tässä treenaamisesta ja loukkaantumisesta ja muusta, niin on kuitenkin pakko käydä läpi, koska mun mielestä näistä niin kuin tämmöinen nopea loppukatsaus vielä, niin tuommoisen niin kuin loukkaantumiseen noista niin kuin henkisestä puolesta, koska tota, mun mielestä... Mä saan ihan hirveän adrenaliinipiikin ja niin kuin mä sanon aina, että kisojen jälkeen pahinta on se, että kun tajut, että vittu pitää mennä paskalle ihan niin kuin tavallisetkin kuolevaiset. Kun sä pystyt saamaan semmoisen adrenaliiniryöpyn ja sä pystyt saamaan semmoisen niin kuin kokemuksen siitä, että sä pystyt tekemään jotain yliinhimillistä. Mutta sitten 1-2 niin kuin tulee se tilanne, että sä et voi oikealla kädellä raapia päätä. Niin. Mikä on tota, mä sunkin kanssa ollaan puhuttu ja mun ehkä suosikin lause on näiden loukkaantumisien jälkeen, että tota, niin me ei tehdä hetkessä mitään päätöksiä, että koska se tulee aina, että vittu mä luovutan nyt, että nyt on, taas on joku paikka paskana, että nyt mä luovutan. Niin. Mä aina hoen sitä niin sinulle kuin hoen itsellenikin. Niin, että, ja mäkin olen lopettanut jo noin 150 000 kertaa tämän harrastamisen. Niin, niin joo, ja ei sitten. Mä tiedän sen, että kun mä tuun keväällä taas tota, niin peohaamaan sinne, että teen tonteille, niin etpä sinä jakso paljon siinä vierestä katella. Ei siis, ei, kyllähän se niinku mentaalisesti on aika raskasta, varsinkin. Nyt tämä viimeisin on ollut kyllä niinku ihan pahin, että se niinku
mähän on hirveästi edes mitään Facebookia enkä mitään selannut, koska mä oon ihan suorana sanottuna vituuttaa katsoa, kun muut treenaa. Itse ei niin kuin mieli tekisi ja palo on kova, mutta kun ei vaan pysty, ei mulla ei pääse, niin se on ihan hirveetä. Se on niin kuin, ei ole ollut kaukana muutaman kerran, että olisi itku parähtänyt. Ja mulla on pahinta se, että kun mulle tulee se, että mulle tulee semmoinen olo, että mä en voi niinku katsoa kisoja. Mm. Kun semmoinen, mistä mä oon nauttinut niinku aina tosi paljon. Ja nyt kun meillä on kaikki nämä kanavat tarjolla, että me voidaan oikeasti nähdä koko maailman kaikki kisat. Sä voit joka päivä katsoa yhdet voimamieskisat. Jos ei ole uusia menossa, niin sä voit katsoa 30 vuoden takaa vanhoja. Niin. Ja sitten niinku tuokin, että just yleensä mä katson aina kaikki Giants Lifein kisat, ja mä oon jo tuntia ennen virittänyt vehkeet ja syönyt 5 kiloa popcornia. Ja tehdään veikkauksia Törrömikan kanssa, laitellaan viestiä, että kuka voittaa ja top kolmosia ja koko ajan keskustellaan. Nyt oli viimeisin kisa ja mä päässyt sinne striimipalveluun, se oli kaatunut. Niin sitten vaan yhtäkkiä, että no, en mä oikeastaan edes kiinnosta katsoa sitä. Sitten mä yhtäkkiä havaitsin, että ei helvetti, mitä sä oikein touhuat. Nyt se telkkari päälle ja kisaa pyörimään. Että semmoisia on nyt tullut ensimmäistä kertaa tommosia, että no, onko mun pakko valvoa aamu viiteen asti tässä ja lähteä töihin se siitä suoraan, kun mä katon jotain, kun lihavat ukot nostelee punnuksia, mutta on pakko, on, koska niin, kyllä. Joo, ja siis on kirkkaasti maailman parasta urheilua, niin kuin viihdyttävämpää. Kyllä te voitte lätkiä sitä, niin kuin oli se sitten semmoinen reikäinen pieni muovipallo tai sitten nahkainen jalkapallo, niin te voitte maalista toiseen sitä lätkiä, mutta vittu kyllä siinä on taas eri meininki, kun vetää rekkaa ja lentokonetta ja punerata. On, ja tietysti kaikilla on omat lajinsa. Kyllä mekin, jos me pelattaisi golfia, niin me varmaan tässä jahdattaisi golfista. No totta. Mutta atlaskivet on helpompi nähdä kuin se pieni golfpallo. Ja me ollaan sen verran tukevia, että meillä ei löydy niitä pellevaatteita tuonne golfkentälle. Se napaapaljana siellä keipaita päällä, niin se olisi kyllä osa sporttikielä joka golfkentälle. Mut se, joo, ei laji se ilmausta, mutta aina kuitenkin pikkusen. No vähän sen kuitenkin, mutta joo, siis totta kai kyllä mä oon ainakin ihan sitä mieltä, että tämä niinku oikeasti yksi niinku raskaimpia urheilulajeja. Tietysti jotain ultrajuoksuja ja tommosia, mutta ne nyt on taas ihan... Niin eri tavalla. Niin, mutta niinku... Ja näyttävä, tosi näyttävä laji. Joo, niin kuin Kinnusen Ilkan kanssa tein se haastattelu, niin se sanoi hyvin, että tämä on TV-laji. Tämä on. Niin. Ja se, mitä on niin itse ympäri maailmaa kisannut, mutta muutamia ulkomaan kisoja, niin siellä on se katsojakunta on vauvasta vaari. Ja kyllä se vaan, ne friikit vaan kiinnostaa ihmisiä, koska... Meitähän pidetään joka ikistä jollain lailla friikkinä tai tyhmänä, tai, mutta en mä kovin montaa niin kuin tyhmää voimamiestä tiedä. Niin, meillä on yllättävän paljon kuitenkin tietoa ja taitoa sitten loppujen lopuksi, ja siksi toiseksi ne pystyy semmoiseen, mihin ei naapurin Petti pystyy. Että. Niin, kyllä. Mutta en mä tiedä, onko se sit, mikä niin kuin auttaa siihen niin kuin jaksamaan, että... tavallaan loukkaantumisesta toiseen, kun koko ajan tuntuu, että jotain saa kuntouttaa, niin se, onkohan se mikä sitten taas niin kuin auttaa siihen, että sitä jaksaa tehdä ja jaksaa mennä tuonne. Että... Niin, en mä tiedä, kyllä mä ainakin voin sanoa ihan suoraan, että kyllä mä nautin pirusti nykyään siitä yleisöstä olemisesta ja kisaamisesta ja siitä, että joku saattaa katsoa, että vau, että miten tuo pystyy tuommoiseen, että niin, kyllä se tuo mulle semmoista niin kuin virtaa tekemiseen, ja koska ikinä en ole ollut missään niin kuin oikeastaan hyvä. En ole niin kuin, no, jotain moottoreita osaa rassata ja tuommoista tehdä, koska niitä onko ikäni tehnyt ennen kuin tätä harrastin. Mutta ei niitä koskaan peruskoulun joulujuhlassa pyydetty. Eikä niitä kukaan tullut katsomaan ja taputtanut ja pyytämään nimmareita tai niin kuin näin. Kyllä se vaan, niin kuin mä yhteen lehtihastelunkin sanoin, että kyllä se vähän semmoisen rockstar-fiiliksen tavallaan omalla tavallaan tuo, kun ihmiset taputtaa tuolla satapäin ja huutaa sun nimeä. Ja... Kyllä, ehdottomasti. Joo, se on todella siitä, ihan sama. Se on vähän semmoinen, niin kuin, siihen jää nopeasti koukkuun siihen tunteeseen. Ja se on mulla ainakin se, mikä mua on niin kuin, auttanut kaikki nämä 5-6 vuotta, mitä viimeksi on rytissä ja leikelty, niin aina kuntoutumaan. Ja joka ikinen kerta on tullut vahvempana takaisin. Kyllä.
mä pystyn kyllä allekirjoittamaan kaiken ja kyllä niin kuin ehkä tässä voitaisiin antaa semmoinen yleismaallinen ohje lajista riippumatta, mutta niin kyllä sääliksi käy niitä ihmisiä, jotka ei ole koskaan itseensä laittanut äärirajoille, eikä koskaan pääse näkemään, mikä se oma todellinen potentiaali voisi olla. Niin, että siitä tulee vielä törkeä hyvää oloa. Niin, että niin kuin harmi niille ihmisille, niin, jotka tavallaan on tottunut siihen, että 40 tuntia viikossa tehdään töitä, koska niin kuuluu tehdä ja haaveillaan eläkkeestä ja sitten eläkkeellä haaveillaan sitä, että sillä eläkkeellä tulisi toimeen. Niin. Että oikeastaan eletään ne viikot vaan, että saa perjantai lauantain sitten juo kaljaa ja syö makkaraa. Että, niin tavallaan semmoinen, että jos niin kuin, ei siinäkään, jos semmoisesta tykkää, niin kaikki mokoommin, mutta kyllä mulle käy sääliksi niitä ihmisiä, jotka ei koskaan ole itseensä haastanut ja kokeillut, että mikä se, mihinkä niin, kaikkeen sitä pystyy. Oikeasti pystyisi. Niin, ihminen pystyy aika eriskummallisiin asioihin, kun vaan haluaa. Kyllä joo, ja siis niin kun, mä naureskelin tuossa, just katsoin semmoisen lyhyen dokumentin siitä, kuinka voimannostajia, niin voimannostajaporukka niin halusivat siirtyä pimeälle puolelle ja niiden valmentaja antoi niille sokeripillereitä ja sanoi, että nämä on huippunopeasti toimivia steroideja. Ja niin jätkät kahdessa viikossa rikko niiden ennätykset joka lajissa. Ja puolille porukalle kerrottiin, että ne on itse asiassa sokeripillereitä ja niiden tulokset putosi heti, mutta se toinen porukka jatkoi sokeripillereitä. Niin, kyllä. Tavallaan se, että placebo-vaikutus. Niin, ja sit se, mutta se osoittaa taas sen, että ei kannata antaa niinku itselleen liikaa rajoitteita, vaan meet niin kovaa kuin pystyt. Ja se on ihan sama, onko se, että kuinka paljon sä punnerat penkistä, vai onko se, että kuinka nopeasti sä pystyt juoksemaan sataseen, niin se kuulostaa hölmöltä, mutta se on yllättävän tavanomaista se, että sä pelkäät onnistumista. Sä pelkäät, että mitä jos tämä niinku käykin toteen, että eihän näin voi tehdä. Niin. Kun sitten sen, että kun lopetat sen ajattelemaan, että ei näin voi tehdä, vaan vaihdat sen siihen, että katsotaan mitä kaikkea voi tehdä. Mä oon huomannut sen, että niinku suomalaisilla varsinkin on semmoinen ongelma, että ne pelkää epäonnistuvansa ja sen takia ei lähde yrittämään mitään, koska en mä kuitenkaan pysty siihen. Niin. Se on ehkä se suuri ongelma, mikä estää ihmisten kehittymisen. On se sitten taidemaalaus tai pitsinnypläys tai voimamiesurheilu. Niin. Niin jotenkin pelätään sitä, että jos mä paljastan, että mä tykkään jostain, niin mitä jos mä oonkin ihan paska. Niin. Mutta loppupeleissä, kun mä, se on hölmö tapa ajatella, koska tämä on niin klisee, mutta lähtökohtaisesti pitäisi kuitenkin aina olla kisaamassa sitä itteensä vastaan. Ja jos se riittää menestymään esimerkiksi kisoissa, niin mikä siinä? Ja se, että samalla tavalla kun tatuoinnit ovat enemmän sinua varten kuin muita varten, niin samalla tavalla se maalaaminenkin pitäisi olla enemmän sinua varten, että sehän saattaa olla, että joku ei tykkää. Aina tulee ihmisiä, jotka vihaa ja koittaa latistaa. Ja joo, on paljon ihmisiä, jotka niin kuin, hakee omaa energiansa siitä, että kun ne eivät uskalla toteuttaa itseensä, niin mollataan niitä, jotka uskaltaa. Mutta sitten taas kun ruvetaan ajattelemaan sitä, että meillä on jokaisella semmoisia tilanteita tässä elämässä, mistä me ajateltiin joskus, että vitsi, että mä en unohda tätä ikinä, mua hävettää niin paljon. Niin ihan samaa, mikä se on ollut peruskoulussa, vittu housut on tippunut keskellä ruokalaa tai oot pierassut kesken matiikan kokeja. Marään pieru housuun. niin, et ihan samaa, mikä se on. Ja niin kuin, sit loppupeleissä sille kuitenkin naureskellaan. Niin. Se, että niin kuin, kaikki unohtuu ja niin kuin, se on... Kun se voittaminen on, se mitä sä voit voittaa siinä on niin paljon enemmän. Se Arnoldi sanoo hyvin, että joskus, että pitää tehdä niin kuin, että teet töitä itsellesi. Että vaikka sä oot töissä jossain, niin joka päivä tee jotain, mistä sä itse tykkäät. Niin. Ja ajaa jotain semmoista asiaa. Niin kuin pahinta, mitä siitä voi käydä, on se, että sä saat siitä rakastamasta asiasta joskus ammatti. Niin. Tai edes niin kuin jotakin takaisinpäin. Niin, kyllä. Et niinku, ja se on totta. Ja minkä takia ei?
ja jos sä teet jotain, mistä sä tykkään, niin et sä tavallaan ole heittänyt mitään hukkaa siinä. Niin. Mutta se, että jos sä oot ollut koko ikäis joku perkele postinkantaja ja oot vihannut sitä ensimmäisestä kesätyöpäivästä asti, niin, niin en tiedä. Jos sä oot kuitenkin samalla siinä ohessa nypylänyt pitsiä, mitä sä rakastat yli kaiken tai kerännyt postimerkkejä, niin, niin ehkä se nyt ei ole sitten mennyt ihan hukkaan. Oot pahan postinkantaja ainakin saanut varastaa mummojen harvinaiset postimerkit. Niin. Se, niin, se on se vaan kaikki. Kaikki pystyy, jokainen ihminen pystyy erilaisiin asioihin, kun vaan niin kuin paneutuu siihen ja tekee töitä niiden unelmien eteen, niin kyllä ne, mä oon helvetin hyvä esimerkki siitä, että mä en olisi esimerkiksi ikinä pystynyt kuvittelemaan, että mä kisaan MM-kisoissa tällä tasolla, sanotaanko vaikka 2 vuotta sitten. Niin. Ja nyt mä oon menossa sinne. Niin. Niin kuin sitä kun vaan tekee, eikä välitä pätkääkään siitä, mitä muut on mieltä tai mitä muut sanoo, niin sä voit yhtäkkiä huomata, että hemmetti. Mm, kyllä. Mä oon tullut aika pitkän polun ja nyt mä oon täällä. Just näin. Ja, niin kuin ja sitä samaa mä oon toteuttanut itsekin. Ne ihmiset, jotka on negatiivisia ja ne ihmiset, jotka tavallaan ajattelee susta paskasti tai koittaa latistaa, niin ne on jäänyt pois. Ja ne tyypit, jotka niinku treenaa kovaa, haluaa menestyä, niin ne on pysynyt niinku ystäväpiirissä, niinku esimerkiksi teikäläinen. Mm. Ja sitten taas niinku se, että mitenkä itsekin ajattelin silloin alussa, että mä en tule ikinä niinku pääsee tolle tasolle, missä noi on, mutta mä treenaan niiden mukana niin pitkään kuin mä pystyn, niin, niin pitkään kuin mä pystyn. Niin. Ja sit itse asiassa nyt mä huomaan sen, että se taso, millä vaikka sinä oot ollut, kun mä oon sun kanssa ekan kerran treenannut, niin sen ohi mä oon mennyt jo. Niin, kyllä. Ja tavallaan sit säkin oot edennyt siinä koko ajan. Niin. Että sit niin, et, niinku, ei, se, ei mikään ei ole mahdotonta. Koko ajan vaan eteenpäin ja eteenpäin ja eteenpäin. Ei kannata ajatella, että vaan tähän asti mä pystyn menemään. Että ei höpö. Sä treenaat motivoituneiden ihmisten kanssa ja sä oot itse motivoitunut, niin sä pystyt saamaan niinku ihmeitä aikaiseksi. Niin, mikä ei vaan tapahdu niinku päivässä eikä välttämättä vuodessakaan vielä. Ei. Varsinkaan, no joo, alkuun tietysti, jos varsinkin saliharjoittelusta puhutaan ja voimaharjoittelusta, niin alkuunhan sitä tulee paukkoa ovista ja ikkunoista. Niin, joo, totta kai, mutta ei se, niin se pitää muistaa, että jossain vaiheessa se pysähtyy, jossain vaiheessa se hidastuu, mutta mun mielestä sosiaalinen media on ollut mulle loistava työkalu. Mm. Ei ole kauan, kun mä mietin, että mä laitan joka kerta tähän pystypunnerukseen nämä samat kiekot. Mm. Sitten katsoin Instagramista vuoden takasta päivitystä ja huomasin, että siinä oli 15 kiloa vähemmän ja toista ja puuttu 2. Niin, kyllä. kyllä sitä tulee. Kyllä sitä tulee. Se on vaan, mutta se on taas se niinku ehkä se mörköpuoli siinä, että kun sä oot niinku kehittyvien motivoituneiden ihmisten kanssa treenaat, niin sit sulla tuntuu, että muut menee eteenpäin, mutta sä et ite mene. Mutta siinä tulee se sokeus, vauhtisokeus tulee siinä tavallaan. Ja mut sekin on vaan taas semmoinen, että pitää muistaa se, että hei, sä oot täällä niinku ittees varten ja sä kehityt nyt tässä, sä keskityt tähän. Se niin kuin muiden tulosten murehtiminen ei vie sua eteenpäin ollenkaan. Ei, se on ihan totta. Ja sitten hirveän paljon niin kuin sitäkin, no mä siihen itsekin joskus syyllistynyt, että just kisoihin kun on menossa, niin sitten katsoo, että voi vitsi, tuo tekee tota ja tuo on tehnyt noin paljon ja tuo on nostanut noin paljon. Mutta sitten kuitenkin itse nostat kisassa enempi, niin se on aina vähän kaksipiippunen juttu. Että se kannattaisi ihmisten lopettaa. Mä oon yrittänyt nyt siinä niin kuin lopettaa kokonaan, että mä en niin kuin seuraa. Vaikka joku kisakumppani on, niin välillä kyllä tekee mieli käydä katsomassa paljon vähän punnertu tukkia tai jotain, mutta sitten vaan antaa olla, että menee sinne kisaan ja katsoo siellä sen sitten. Että kyllä. Joo, mä oon pyrkinyt nyt semmoiseen positiiviseen lähestymismalliin, niin kuin nyt muutenkin tuolla sosiaalisessa mediassa, niin että mä niin kuin tsemppaan ja tykkään ja kommentoin ja annan niin kuin, niin kuin onnittelut, kun ollaan tehty hyviä suorituksia, mutta sitten taas se, että mä pyyhin ne mielestäni pois kokonaan ja se todellinen kunto testataan vasta kisapäivänä niin, ja pisteet. Ja kyllä niin kuin mun mielestä semmoinen kehuminen ja tsemppaaminen, niin se kuuluu ainakin tähän lajiin. Ja se, että sitten jos tekee aivan päin perässä, niin silloin on hyvä käydä sanomassa, että hei,
ihan vaan niin kuin vinkki, että kannattaisi kokeilla tällä, että tuossa voi käydä huonosti. Että niin kuin, ja sitten jos tehdään päin persettä tai tehdään typeriä asioita, niin myö ainakin niin kuin porukassa, niin myö kyllä ilmastaa se sitten niin kyllä, sille, joka tekee, niin se kyllä tulee hyvin nopeasti selville. Että nyt joo, ja se on taas niin kuin meidän porukassa hyvä, ja mä niin kuin, se, ei pelkästään ne, niin kuin sinä, Vellu, ja näin, ketkä nyt treenataan aktiivisesti tälleen yhdessä tai edes niin kuin periaatteessa jollain tasolla treenata. Mutta niin kuin sanotaan, että mä ihan hyvin se, mä tiedän niin kuin, tuolta paljon muitakin voimamiehiä, myös semmoisia, joita mä niin kuin, Lehikoisen Matti on hyvä esimerkki, että jos se antaa mulle jonkun vinkin, niin mä tiedän, että se tarkoittaa sen vaan ja ainoastaan hyvällä. Että, ja se, että mä tiedän, että jos sä laitat mulle viesti, että mä näin sun taas yhden semmoinen 15 minuutin ääniviesti, että mä näin, kun sä punnersit tukkia tuolta Instagramissa, että mitä vittua sä nyt oikein touhot siellä, niin mä tiedän sen, että se ei tule sen takia, että sä koittaisit niinku mollata tai sä koittaisit jotain vaan niinku, että sitten jos sitä tulee voimasano, niin tarkoittaa, että sit on tehty oikeasti jotain hölmästi, että kannattaa olla ehkä varovainen. Meillä on sitten vielä semmoinen vähän karkea tyyli ilmasta ne asiat, että jos on hirveän herkkä nahkainen, niin sitten kannattaa keksiä jotain muuta kuin tämä laji, että ei paljon kaunistella niitä sanoja, ja mun mielestä se on ihan se hyvä. Hyvä. Siihen vaan pitää asennoitua, että sieltä saattaa tulla välillä rumia sanojakin. Että niinku. Mut toisaalta menee se toisenkin päin. Menee, mutta et, niinku lähinnä sitä tarkoitin, että sit kun annetaan tulla oikein niinku tunteella, niin sit se saattaa olla välillä rumaa kuunneltavaa. Että niinku, mutta ja välillä pitää puhistaa vähän. Pitää, se on ihan totta, että se, mutta niinhän se on ihan sama parisuhteessakin, niin mä oon aina sanonutkin, että semmoinen ihminen, joka sanoo, että ei ole koskaan tapellut parisuhteessa, niin se puhuu paskaa. Niin. Ja ihan sama työkavereiden kanssa, niin niiden kanssa vietetään aikaa enemmän kuin kotona, niin varmaan tulee rähinä. Niin, kyllä. Joo, ei kyllä. Niin kuin, jos kaverus ei kestä pikku rähinää, niin tai vaikka pientä läiskimistäkin, niin sitten ei ole kovin hyvä kaveri ollutkaan. Että, kyllä näin. Joo vain. Olisikohan meillä tämänkertaiset turinat tässä? Mulla ei ainakaan ole tässä. No ei, mullakaan. Kyllä tietysti asiaa olisi varmaan vaikka 6 tunniksi, mutta tota, pitää joutua toisaalle jo. Kyllä, näin on. Ja, jos porukka haluaa, niin eikö voisi tehdä jonkun silleen, että ehdottaa aiheita, niin ja perkailla niitä asioita ja puhua. Ja mullakin on kuitenkin aika paljon tarinaa ja juttua kyllä takatasossa. Niin, Haluaa kuunnella, koska minähän en saa sitä omaa YouTube-kanavaa niin pyörimään sitten kirveelläkään. Olen ostanut kalliit kamerat ja pelit ja vehkeet, siellä ne pölyttyy kaapin päälle. Kyllä, ehdottomasti joo. Ja ehkä me otetaan tähän semmoinen, niin kuin, miksi sitä nyt sanoisi, tämä opetus tälle tarinalle, tälle päivälle se, että pahinta mitä voi tapahtua on se, että kuolisi normaalina. Niin. Ja ehdottomasti ihmiset, tämä on sekä Spotifyssa että YouTubessa, mutta jos olet YouTubessa, niin sitten juoskaa sinne kommenttikenttää ja kommentoikohan sinne, että mistä meidän olisi hyvä puhua. Mulla on itse asiassa, on meillä yksi aihe, meidän pitää katsoa, me pidetään jossakin kohti 1000 tilaa ja Spessu Live niin Jarkon kanssa ja me puhutaan vähän silloin muista voimamiehistä. Mikä on haukutaan niitä. Kyllä. niin. Mutta ehdottomasti kertokaa aiheita, mistä olisi kiva kuulla lisää. Tehdään Jarkon kanssa taatusti lisää videoita. Joo. Jos tulee nimenomaan semmoisia videoita, mitä haluaisitte, että Jarkon kanssa tehdään tai mitä käydään lävitä, niin ehdottomasti kommentti alapuolelle. Sitten ei muuta kuin ottakaahan kanavat seurantaa. Mä laitan YouTubeen tuonne Dessuboksiin, niin Jarkon kaikki linkit myöskin, niin ne pääsee ottaa sieltä haltuun. Sieltä löytyy tietenkin myös meikäläisen kaikki linkit. Ottakaa kaikki, niitä on kanavia, vaikka kuinka ottakaa ne haltuun. Ja sitten totta kai kiitetään kanavan tukemisesta Kivijalkaputseria ja Jyväskylän PTV-gymiä. Ja sitten ei muuta kuin nähdään ensi kerralla isompina ja vahvempina, eikö näin? Näin me tehdään. Yes, adios.